Jaha, siellä on taas Nutivaara ylimpänä miehenä. No hyvä taklaus ja Atkinsonilla kiekko vasemmassa laidassa ja Nutivaara pikkusen hittalla jalalla omissa. Ja ei tarvitse kuin syöttää tuohon maali eteen, sieltä se tulee. Ensimmäinen maali oli siinä. Siinpä se tykki lauta. Markus Nutivaara tässä, moi. NHL-kausi alkaa ihan kohta. Hypäkkäähän teki mukaan ja katsokaa kaikki matsit Elisa Viihde Viaplaysta.